Salot, tangot, tolpat ja muut paalut ovat ihan ammoisista ajoista alkaen saaneet ihmiset tekemään varsin kummallisia asioita. Viime aikoina Hollannissa, Britanniassa ja Ruotsissa on todettu tolpan pelkoa, kun salaliittoteoreetikko oletetut ovat tuhopolttaneet kännykkätorneja, eli nimenomaan 5G-tietoliikennemastoja. Niin, 5G:stä kieltämättä puhutaan nykypäivänä todella paljon, mutta mistä oikeastaan on kyse ja mitä kaikkea 5G pystyy mahdollistamaan? 5G on lyhenne sanoista Fifth Generation, eli se on viidennen sukupolven datayhteys mobiilitekniikassa. Kyseessä on siis mobiilin tulevaisuuden varten otettava kilpailija kuitupiuhalle seinässä, joka vielä ainakin toistaiseksi on se kaikista nopein datayhteysmuoto. Mä luulen, että me saadaan tähän asiaan sellaista hyödyllistä perspektiiviä, kun mietitään, mitä se edellisen sukupolven 4G oikein saikaan aikaan. 4G käytännössä mahdollisti älypuhelin vallankumouksen, eli sen myötä kuvien jakaminen, videostriimaus, sosiaalinen media, nettiostostelu ja muu mobiilien sovellusten touhu tuli osaksi jokapäiväistä elämää. Applen FaceTime oli varhainen 4G-sovellus, joka pikkuhiljaa meidän pikkukätemme johdatti tietokoneen näppäimistöllä lasiselle älypuhelimen ruudulle ja sitä myöten aina vaan syvemmälle sosiaalisen median syövereihin TikTokiin, Snapchatiin ja Instagrameihin. Mutta mitä sitten 5G mahdollisesti tuo meille, jos unohdamme luovat teoriat liittyen koronaan, Illuminatiin ja muuhun lisko-DNAhan? Kasvavan tiedonsiirron avulla voisi pelata ihan mitä tahansa peliä, missä tahansa, ja kenties jopa striimata sitä jollakin 8K-videokuvalla. Automatiikka lisääntyy ja kehittyy, todennäköisesti autot ajelevat itsestään ja kodeista tulee älykkäämpiä. Voi olla, että kehittyneemmän teknologian avulla myös virtuaalitodellisuus tulee esimerkiksi lyömään itsensä läpi sen sijaan, että se olisi tätä. Se menisi tähän. Mutta luonnollisesti se siirtymä ei tule tapahtumaan ihan yhdessä yössä, vaan se on sellainen hiljalleen kehittyvä prosessi. Mutta se tarkoittaa samalla sitä, että nyt on lähitulevaisuudessa luvassa kaikille maailman suurille miljardööreille sekä niille hikisille kellarinörteille vaikka minkälaisia uusia mahdollisuuksia ja innovaatioita, mitä tällä hetkelläkin ihmiset yrittää ympäri maailmaa saada keksittyä, mikä on se seuraava juttu, millä me tullaan lyömään itsemme läpi. Kenties vaikka sulla sattuu olemaan se täydellinen idea, mikä vielä vähän aikaa sitten ei ollut mahdollista rajoittuneen teknologian takia. Joten jäädään odottelemaan Facebookin kaltaisia vallankumouksia, mutta tähän väliin Laura, minkälaisia ajatuksia sulla on 5G:stä? Onko ne pelkotiloja vai kenties visioita? Ai että onko mulla pelkotiloja tai visioita? No se on ainakin varmaa, että 5G tulee olemaan meidän tulevaisuuden internet. Ja sitä, vaikka totta kai se on meidän ihmisten internet ja meidän ihmisen käyttöä varten, niin erityisesti se tulee olemaan asioiden ja esineiden internet. Tämä tarkoittaa sitä, että se mahdollistaa sen, että laitteet pystyy yhä enenevissä määrin keskustelemaan keskenään, vaihtamaan tietoa ja tekemään automaattisesti päätöksiä meidän puolesta. Tämä esineiden kytkeytyminen verkkoon ei tule rajoittumaan vaan sun jääkaappiin, valoihin tai kenkiin sun jaloissa, vaan tämä tulee kattamaan meidän koko kaupunkeja ja maapalloa. Meidän kaupungit alkaa olemaan yhä enemmän ja enemmän älykkäitä, ihan kouluista sairaaloihin. Tämä tarkoittaa sitä, että laitteet alkaa tekemään enemmän päätöksiä keskenään sekä etäyhteyksiä aletaan ottamaan enemmän vaikka sairaaloihin, kirurgisiin operaatioihin. Kun me kytketään näitä laitteita internettiin, niin me puhutaan tämmöisestä esineiden internetistä tai Internet of Things, IoT-laitteista. Vaikka tietoturvaymmärrys näiden laitteiden osalta on paranemaan päin, niin siinä kohtaa, kun me kytketään yhä enenevissä määrin tämmöisiä laitteita internettiin, niin se riski siitä, että huonosti suojattuja laitteita myös kytketään, kasvaa huomattavasti. 5G:n turvaamisessa itsessään tulee myös olemaan haasteita, ja tämä johtuu siitä, että miten tämä koko verkko rakentuu. Ensinnäkin tähän verkkoon tulee enemmän koodia ja muita palveluntarjoajia paljon lähemmäs runkoverkkoa kuin mitä ikinä aikaisemmin. Tämän lisäksi tukiasemia saattaa myös olla enemmän ympäri kaupunkia, eli tämä hyökkäyspinta-ala kasvaa. Tämän lisäksi kaikkien aikaisempien sukupolvien haavoittuvuudet, kuten esimerkiksi 4G:ssä tai 3G:ssä, tulee edelleen olemaan relevantteja 5G:ssä. Ja tämä on sen takia, että mikään muutos ei tapahdu yön yli, vaan näitä vanhoja teknologioita tullaan edelleen tukemaan myös 5G-verkossa. Nämä haavoittuvuudet liittyvät esimerkiksi siihen, että yhteyksiin voidaan tehdä palvelun estohyökkäyksiä, tai sitten voidaan esittää olevansa joku toinen henkilö tai vaikka väärentää
tekstiviestejä tai puheluita. 5G:n käyttöönottoa harjoitellaan vielä monessa paikkaa ja tietoturvatutkimuskin sen osalta on vielä osittain kesken ja se tulee jatkumaan. Mutta tietoturva 5G:n osalta tai minkään asian osalta ei tule ikinä olemaan täysin valmis. Meidän täytyy jatkuvasti työskennellä sen eteen, että meidän kaupungit ja meidän laitteet toimii häiriöttömästi ja niin, että me voidaan luottaa siihen, että meidän tulevaisuuden kaupungit on turvassa. Mut hei, Zone VD, mitenkäs sun pingi? Kiitoksia Laura analyysistä ja kyllähän täällä pinget on kunnossa niin kauan kuin aamukahvin saa. Ja tässä täytyy tietää, että mä en itse juo kahvia. Mutta kertokaa teidän omat syvimmät ajatuksenne ja pelkonne 5G:stä tuonne kommentteihin ja minkälaisia tulevaisuuden näkymiä te näette sillä. Mikä olisi sellainen siisti uusi juttu, minkä 5G pystyisi mahdollistamaan. Ja kuten aina, me tullaan palaamaan seuraavissa videoissa ja mikäli myös te haluatte nähdä ne, muistakaa laittaa Assembly-kanava nyt tilaukseen. Nähdään, moi! Miten 5G on suojattu? Ja miten tietoni on turvattu? Kokosimme yhteisen artikkelin 5 tärkeitä pointtia, jotka jokaisen on syytä tietää.